Digitaalinen töidenhallinta parantaa potilaiden hoitoa, kun se vapauttaa sen ajan suoranaisesti potilaiden välittömään hoitoon. Columnar Flow on parantanut sairaalahuollon tehokkuutta siten, että me nyt tiedetään ihan niin kuin reaaliaikaisesti, että missä meillä on kuormia työmäärissä ja siten me voidaan ohjata resurssi sinne, missä resurssia tarvitaan. Järjestelmä vapauttaa enemmän aikaa potilaiden hoitoon, kun meiltä jää se fyysinen liikkuminen ja etsiminen ja soittaminen välistä. Keskeisimmät hyödyt Columnar Flown käyttöönotosta mun mielestä on ilman muuta automaation mukaan tulo siihen, että asiakkaat voi tilata meiltä palveluita siellä osastoilla. Ja toisaalta sitten se, että kun ne tulee järjestelmään ne tilaukset, niin se ei ole yhden yksittäisen sairaalahuoltajan varassa, että se työ tulee tehdyksi, vaan se koko tiimi saa sen saman tilauksen ja se tuo sitä turvaa. Kun jokaisella osastolla toimitaan samalla tavalla ja se viesti tulee samanlaisena laadukkaana jokaiselle sairaalahuoltajalle, on myöskin sairaalahuoltajien siirtyminen toisille osastoille helpompaa ja tiedonsiirto on nopeata, se on laadukasta, se on oikeaa ja se on myös priorisoitua jo valmiiksi, eli hoitaja pystyy priorisoimaan niitä taskeja, jotka itse näkevät tärkeimmiksi. Tämä helpottaa itse asiassa sitä, että minulla on koko ajan taskussa meidän työpäivän järjestys ja mä pystyn sieltä tarkistamaan, mitä mun tehtäviini kuuluu. Työtehtävät pystyy sieltä kuittaamaan. Mä menen ja siivoan huoneen ja kuittaan sen siivotuksi. Ja mä näen koko ajan, mikä on se, että mitä seuraavaksi tehdään. Mä suosittelisin lämpimästi muille sairaaloille tämän järjestelmän käyttöönottoa. Tämä nopeuttaa pyyntöjen tekemistä, ne on reaaliaikaisia, niitä on helpompi seurata, missä vaiheessa ne on ja koska ne on valmiita. Palautettahan on tullut aika paljon tähän järjestelmään liittyen tässä ihan ensimetreiltä lähtien. Hoitohenkilöstö tykkää tästä ja sitten meidän sairaalahuoltajat on kyllä ottanut tämän ihan tosi hyvin jo omakseen.